No ei vaan. Se on suurlauka täällä ja tuota, tämmöinen tammikuun loppumisen tunne. Se on loppumassa, joo. Se on ehkä yksi alkuvuoden odotetuimpia hetkiä. Siellä on näin valoisaa, siis oikeastaan katsotaan vielä tuolta tonne suuntaan. Tämähän on hieno suunta myös tämä, niin se on valoa tämä, mikä tässä nyt näkyy näiden muiden näkymien ohella. Niin tota, valoisuus on lisääntynyt huomattavasti. Kello on 4. Ehkä ihan vähän päälle, toi on väärässä, se ei edes sitä käy, se vaan nylkyttää tuolta, saa sen nylkyttää jos haluaa. Se on kuitenkin tammikuu ihan loppu suoraan. Onko tänään nyt sitten 29? Taitaa olla 29 päivä. Ja tota, piru viekö, arki rullaa ihan omalla painollaan. Maanantaista perjantaihin tehdään töitä joka toinen viikko ja joka toinen maanantaista torstaihin. Nyt mulla oli torstai viimeinen työpäivä tälle viikolle. Nyt on tänään kyllä siis jo lauantai. Ja tota, on hienoa, että tää tammikuu on viimein lopussa. Täällä on mykkyrämaja, jossa nyt majailen. En hirveästi majaile, koska täällä on tämmönen 2.4 pakkasta. 0.1 lämmintä kuitenkin tuolla ylhäällä. Tuossa on toi sensor. Katsotaan siis sit vähän huijaa. Alkaako lämmitä? No eihän se hirveästi siitä, mutta saatiin se 2.4 plussaa. Täällä on kuitenkin Packardin Oakheart ja tämmönen rommisekoitus. Onko tää nyt jotain rommilikööri-tyyppistä? Tää on ihan mainoksen uhrina. Olin Tallinkin laivalla ja siellä oli, että tuota noin tästä ja kolasta tulee sitten tosi hyvä drinkki. Siitä on aikaa, siis siitä on useita vuosia jo aikaa, mutta tää pullo on jo silloin hankittu. Sit on vähän tähellä ja tänään on kuitenkin sellainen, kun toi arki on tuossa rullaillut ja aina välillä tuolla töissäkin ollessa tulee mieleen, että olisipa sitä viikonloppua nyt viimein tässä tarjolla ja otetaan pari virvoketta. Ja nyt on tänään sitten ottanut tosiaan pari oltsikkaa ja tässä rommin likööri sekoitu tuohon. Ja siinähän sitä nyt on. Niin laitetaan vähän miksaillaan tätä kolan kanssa. Tää on nimittäin tää saunana pukuhuoneen tilassa, jossa taas tänään viettelen tässä aikaa. Tää on oikeastaan aika hieno laitos sikäli, että kun tietää, että illalla on sauna, niin sen lämmityshän on alkanut tuossa jo puolen päivän nurkilla. Tai jo vähän aikaisemmin, mutta puolen päivän nurkilla itse tulin tänne sitten. Ja tässä on nyt sit sikaaria maistellut ja pari oltsikkaa, mutta nyt on kyllä pakko kokeilla pitkästä aikaa. Kun ihan sattuma äsken käppäilin tuossa huoneesta, jos mykkyrämäiset piruja. Täällähän on Packard Oakheart, että onhan se maisteltava sitä. Ja onko se sitten hyvä makusta? No se on hyvä kysymys ja selvitetään se nyt. On. Siis tämähän on ihan järjettömän hyvä. Mie en oikeastaan osaa nyt ottaa kantaa, kuin pitkä tarkalleen ottaen on miesmuisti, mutta usein sanotaan jostain mistään aikaa, että ei ole tehnyt sitä tai et kokenut sitä tai maistanut sitä miesmuistiin. Miksi miesmuistiin? Miksei naismuistiin tai miksei henkilömuistiin? No, ei paneuduta sellaisiin, mutta on toi hyvää kyllä. Olen tänään tässä viettänyt aikaani ja sikari alkaa kyllä ihan lopussa. Mietitään nyt näin, että mitä tää on sitten tää homma täällä. Tää on ihan parasta hommaa. Täällä on mukava lämmin. Miksi tuolla on muuten noita ikkunoita? Ikkunoita? No sen takia ulos tarkoitin, että miksi tuolla on noita kynttilöitä tuolla ikkunan välissä. Pitää auki tän. Tää menee helposti huuruun vähänkin, jos tuolta tulee tota höyryä, kosteutta, kun sauna lämpenee. Täällä on mukava lämpöstä ja on hienoa, että pihalla on valoja saa vielä tähän aikaan. Tää on tää saunan pukuhuonetila, sauna, niin yksi tota miellyttävimpiä paikkoja täällä himassa. Siellä on tietysti grillikatos, se on kesällä kovassa käytössä, mutta nyt ei oikein tarkene olla siellä sauna lämpiä. Ja täällä sitten viettelen aikaani pari pölliä, pari virvoketta. Marleenia taas katselen, siinä on muuten justiinsa jotain keksineet, noin Marleen on tuossa ja tuossa on sitten Pasha ja siinä sanotaan, että nyt lähdetään menemään täältä. No, hieno idea tullut jostain ja lähtee selvittelemään. Kohta se selviää, että mitä, mutta ei se tällä videolla selviä, kun se selviää tuolla videolla. Jos joku haluaa katsoa, niin menkää NTV katsomaan. Tässä tää menee. Tommoset join. Ihan hirvittävän makunen oli muuten tämä Frau Gruberi. Ja pienen joku kollaboraatio. Ihan siis tää oli saippuan makunen. Berbliotekin. Mikä tää olikaan? En muista edes nimeä enää, mutta tää oli joku hyvä. Ja nyt on tämä näin, niin on tää hauskaa kyllä. Tää on oikeesti kivaa. Tässä voi vaan ajatella ja miettiä sitä, että huomenna on sunnuntai. Huomenna on vähän semmoista maanantain töihin. Mutta toisaalta kun sen viikon taas töitä painelee menemään, niin
sille on oikein hyvä vastapaino. Tää kattokaa, siinä on muuten naulakoita. Tää huonehan on tähän kuntoon remontoitu tai laitettu 2014. Ja nyt viime kesän lopulla tän muurin tästä maalasin ja lauteet värjäsin uudelleen tuolla saunavahalla ja kiukaan. Ja Nisa on nyt toiminut tässä joitakin kuukausia. Ihan pirun hyvät pehmeät löylyt ja Harviaan verrattuna niin erittäin polttoaine taloudellinen. Kerran tunnissa suunnilleen, kun klapia muutaman heittää sinne, niin täällä tarkenee. Harvian kanssa oli oikeastaan ihan yhtenä, vaikka oli luukku kiinni, toi ruuhkaluukku, niin kyllä sai olla laittamassa tavaraa sinne, että tarkenee. Tää toimii upeasti. Se on semmoista se. Tämä on hieno laitos. Tämä on siis mun mielestä on niin kiva olla porukalla. Eilen oltiin Tavildun loungeissa ja siellä oli Märkä Brewingin panomestari myös mukana ja sikaaret ja virvukkeet. Se on aivan mahtavaa ja täytyy kyllä myöntää, että vaikka mulla on tuossa tommonen hieno V70, niin eilen päästiin sieltä Tavildulta tänne taksilla, tai minä pääsin tähän taksikyydyllä ja märkämestari jatkoi sillä tietysti sitten eteenpäin, niin V90 on se pirun hieno vehe. Taisi olla vielä inscription varustelutasolla, mutta etuvetona emme sanoi sille taksikuskille vielä siinä pienessä juovuksessa, että onpa sulla viihtyisä pirssi, mutta ei taida olla nelivetoni, niin se sanoi, että se olikin ainut ongelma siinä autossa. Mutta koska se oli renki, niin eihän se hirveästi sille mitään voi. Tämmöstä tää on tää homma. Ja tää homma on taas tämmöstä, että tää maistuu hyvälle. Mutta koska toi on niin nysä, se on muuten my father, niin täytyy kohtaa kehua. Siellä on jo muutamaa tälle vuoteen polteltu. En oo kyllä tammikuussa koskaan aikaisemmin tainnut tässä huoneessa noin montaa pölliä imasta. Tää on oikeastaan alkusoittoa sille, että ensi kuussa tulee 10 vuotta sikarointia. Jos nyt joku pitää sitä aikaa pitkänä, ainakin itse pidän. Onko siitä ollut mitään hyötyä, mitään haittaa, mitään ihan konkreettista haittaa? No, se selviää ensi kuussa. Minä aion tehdä siitä vähän spesiaalipätkä ikään kuin myös samaan tapaan kuin 5 vuotta sikareita. Silloin 5 vuotta sitten suunnilleen kyllä aika menee äkkiä. Mut katsellaan. Mut koska tuolla grillikatoksessa, vaikka siellä on kylmä, niin siellä on kuitenkin tuo grilli ja ihminenhän tarvii ruokaa, niin Matrian tämmösen viljapossun sisäfilen. Viljapossu kyllä on taas hieno, mutta siis tämmösen porsaan sisäfilen. Tää nyt on maustettu, nyt ei jaksa alkaa tekee mitään ite, niin tollasen meinasin grillata. Tää oli Hamina Disaksella, niin eilen ostin, niin kun tuossa päivän nostin sieltä, niin olisiko tää maksanut jonkun 4 euroa. 791 grammaa tässä, niin ei mikään pahan hintainen. Se on ihan hyvää ruokaa. Meidän grillaan kuumassa pinnat umpeen ja sitten hauduttelen sit miedolla lämmöllä tuolla joku 1,5 tuntia. Ja sitten vielä vartiksi folioon, niin pitäisi tulla aika meiseliä siitä. Ja oliva valikoitu seuraavaksi pökäleeksi ja se on semmoista. Ja sitten viimeisen ton tuosta pois. No on muuten ihan pirun hyvin snäkejä, jos joskus on joku syödä. Snade salame. Tulinen lukee taas siinä. Ei se nyt tulinen ole, mutta on siinä mukava napakkama. Mutta hei, lähdetään grillille kohta. No, kellohan on 5 ja luntakin rupesi satamaan ihan reilun puolesta. Nyt ehkä en näy tässä, mutta ei se mitään. Grillissä tapahtuu. Tapahtuu? Mitä siellä tapahtuu? Katsotaan. Ei, totta, täällä tirisee. Siinä se nyt pötkättää ja kauttaaltaan grillataan se nyt siinä. Tai mie grillaan sen lähinnä ja sit se saa mennä tonne jantumaan. Eihän tää totta, 20 minuuttia on tehnyt ihmeitä ja nyt se on ihan kauttaaltaan grillattu tää köntsä ja heitetään se tänne ylös jantumaan ja tässä kohtaa semmonen aika pienelle teholle saa laittaa tän niin 2019 toukokuussa tuli tää Luciferin rilli tähän näin. Vieläkö toimii muuten nää LED-valot? Nää on edelleen samoilla pattereilla ja toimii ne. Jee, upeata hei. Mut se saa jantua se köntsä siihen. Mutta sen sijaan, kun tänne huoneeseen astelemme, niin täällähän voidaan havaita, että on Bisse ja Oliva, jättekö hyvä. Marleeni on niin kova sarja, ja alkaa katsomaan taas alusta. Tai no, olemme yhden jakson jo kattonut alusta uudelleen. Nyt on jo 3. on se rankkaa se. Mutta siitä semmoista. Tankkerin, no niin, ja hyvin tuore. Tää on tossa joulukuussa pantua, muistaakseni. Kyllä, 14.12. niin maistuu. Lihan kötkälö oli nyt 3 varttia grillissä ja sano nyt vartin tuossa paketissa, minkä käyn sen syömässä. Olkoon täällä saunassa, ei se haittaa. Hän on lämpöisessä siellä. Ja mitäs sit seuraavaksi? Kauhean nälkä on ja
oliva toimii, onneksi on virvoketta. Mutta se, että mitä tapahtui ruoan jälkeen, niinpä näytän sen seuraavaksi. Oli kyllä hyvät pöperyt, mutta ei siinä sen kummempaa. Se on nimittäin nyt Hartwallin originaalikin tyhjä. Ja 3 sikaaria tuossa jaksoin plaadailla ja puulaatikkokin näyttää sille, että saunahan se on valmiina, ei muuta kuin löylyihin. Täällä ei äijä seiso hirveästi, kun on ovi ollut aukki, mutta kiuas on kuuma, löylyä tulee. On muuten pihalla piranaan pimeätä jo tässä vaiheessa. Mutta on kyllä karu sille, kello on nyt 8:30, niin keskikesällä parhaimpaa kesää, niin aurinko paistaa vielä tähän aikaan. Se näyttää upealta, mutta nyt ei näytä kyllä kovin upealta. Nyt näyttää tosi talvisella. Siellä ei erotu nyt ehkä ihan tästä kuvasta, mutta siellä sataa lunta ihan järjettömästi. Sitä on tullut autoon katoksessa ja silti se on ihan lumessa. Mutta tää on tämmöstä, ei siinä mitään. Tää oli tämmönen tammikuun Oakmoonin viimeinen tumppu. Ja talve on vähän reilu kuukausi tähelle ja sitä alkaa kevät. Ja katsellaan taas ensi videon merkeissä. Kiva, että olitte läsnä taas tälläkin. Hoopolla pätkällä ja nähdään. Morjesta!